Moi! Sunkin koulussa saattaa olla joku tyyppi, joka käyttää vapea. Eikä ihme, nimittäin nuorten vapettaminen on kaksinkertaistunut 2 vuodessa, vaikka alaikäiset ei lain mukaan saa hankkia tai käyttää sitä. Mutta tiesitkö sitä, että osa noista vapeista tulee laittomasti ulkomailta? Tällä videolla haluan selvittää, että miten tämmöiset kielletyt vapet pääsee tänne Suomeen, vaikka esimerkiksi tullin tarkastajat koittaa estää sen. Siksi mä oon nyt seuraavaksi lähdössä paikkaan, jonne tulee joka kuukausi ulkomailta satoja tuhansia paketteja. Tää on Yle Mix. Mä oon nyt ekaksi matkalla Vantaalle postin lajittelukeskukseen, jonne tulee siis jatkuvaa syötöllä paketteja ulkomailta, esimerkiksi rekoista ja lentokoneista. Ja sieltä ne sit lähtee ympäri Suomea. Ja mä oon menossa tapaamaan sinne tyyppiä, joka tarkastaa työkseen noita paketteja, ettei ne sisällä mitään kiellettyä juttuja. Mut ennen kuin päästään perille, niin käy sä kertoa kommenteissa, että ootko sä tilannut joskus jotain ulkomailta, ja samalla kun oot siellä, niin tilaa meidän kanava. Okei, niin kuin näkyy, niin tämähän on ihan hulluna näitä paketteja, niin osaat sä yhtään arvioida, että kuinka paljon tänne tulee näitä päivittäin? Siis päivittäin varmaan 10 000. Riippuu tosi paljon varmaan sit niinku seasonista, joku Black Friday, joulu. Silloin tulee niinku sit varmaan jopa lähemmäs 100 000 päivässä. Kuinka monta pakettia sit noista kaikista 10 000 tulee esimerkiksi vaikka sun tarkastettavaksi? No en tiedä kuinka monta tulee just mun tarkastettavaksi, mutta tonne meille tulliin tulee 1000. Päivittäin. Okay. Et niitä tulee aika paljon. Ja sit siitä, mitä mä itse tarkastan, niin on ehkä jotain 100 luokkaa silleen keskimäärin. Et riippuu tosiaan sekin ihan päivästä. Välillä tulee enemmän, välillä vähemmän. Tarkastusprosessi etenee sillä lailla, että meille tulee epäilty paketti tonne meidän tiloihin. Sit me läpivalastaan se, jos siitä herää jotain mielenkiintoista, niin katsotaan vielä tarkemmin, mitä siellä sisällä on ja todetaan, että jatkaako lähetys eteenpäin vai jääkö meille. Mitkä on yleisimpiä tämmösiä kiellettyjä tuotteita, mitä nimenomaan ulkomailta tulee tänne? Piraattivaatteet on tällä hetkellä aika kovassa suosiossa. Et niitä tulee todella paljon. Sit kaiken näköiset vapet, nuuskat, nikotiinituotteet ylipäätään ja lääkkeitä ja sit jonkinnäköisiä aseita. Vapei näkyy silleen vähän vaihtelevasti, että välillä niitä tulee todella paljon. Ja siis suurin osa niistäkin varmaan menee kyllä huomaamatta ohi, että niitä tulee todella paljon kanssa. Mistä syistä tullin tarkastajat voi sitten jäädä huomioimatta jotain tiettyjä kiellettyjä tuotteita? Ehkä isoimmat haasteet siinä on just se, että tätä tavaraa on niin paljon. Se tavaravirran määrä, meitä on kumminkin aika vähän tähän pakettien määrään verrattuna. Okei, niin kuin tuo näkyy, niin tullin tyypit tekee jatkuvasti töitä noiden pakettien tarkastamiseksi, mutta tuolla on ihan super paljon niitä paketteja, eikä kaikki vaan yksinkertaisesti ehitä tarkastaa. Ja silloin kielletty juttui voi päätyä ihan kouluikäisillekin asti. Mutta katsotaan seuraavaksi, että miten tuollaisen kielletyn jutun matka tänne Suomeen ulkomailta voi oikein mennä. Vapejahan valmistetaan esimerkiksi kiinalaisilla tehtailla. Sieltä ne kuljetetaan verkkokauppojen varastoihin, esimerkiksi Britanniaan. Ja kun suomalainen tilaa paketin netistä, niin se vapepakkaus pakataan lentokoneeseen. Sitten se päätyy Helsinki-Vantaan lentoasemalle ja sieltä postiin. Toinen suosittu ja kielletty aine on nuuska. Sitä tehdään meidän naapurimaassa Ruotsissa. Ja kun Suomeen sitä ei ole luvallista tuoda isoja määriä, niin jotkut sitten salakuljettaa sitä tänne. Ne siis ostaa sitä Ruotsissa kaupoista, piilottaa autoon ja ajaa Suomeen esimerkiksi Tornion kautta. Ja tää on siis laitonta. Okei, nyt kun salakuljetus on mainittu, niin mä oonkin seuraavaksi matkalla satamaan, koska myöskin sen kautta voidaan salakuljettaa kiellettyjä juttuja tänne Suomeen.
No niin, perillä ollaan. Tuonne Helsingin länsisatamaan saapuu päivittäin laivoja Tallinnasta. Ja toi takanava laiva saapui itse asiassa just äsken. Pelkästään tuommoiseen yhteen laivaan voi mahtua jopa yli 600 henkilöautoa. Ja sit siinä samalla aina välillä joku rikollinen voi yrittää salakuljettaa Suomeen jotain. Ja tämän takia Tullin tarkastajat tekee tarkastuksia myös tuolla satamassa. Eli pysäyttää henkilöautoja ja välillä löytää myös kamaa, mitä ei sit saisi tuoda Suomeen. Ja niitä on yritetty piilottaa esimerkiksi auton rakenteisiin. Okei, eli kiellettyjä juttuja tulee esimerkiksi postin kautta tai sitten salakuljetettuna esimerkiksi autolla. Ja sitten tyypit, jotka tuo noita tuotteita Suomeen, niin myy niitä usein eteenpäin esimerkiksi erilaisissa äpeissä. Esimerkiksi kouluikäisten vapet on usein ostettu Snapista. Ja jos nuorella tai alaikäisellä sitten havaitaan jotain tämmöisiä laittomia tuotteita, niin poliisilla on ihan oikeus tai ihan velvollisuuskin ottaa ne pois. Me ollaan nyt meidän kuvaajan Kisun kanssa menossa Lahteen tapaamaan tämmöistä poliisia, joka on takavarikoinut esimerkiksi just näitä vapeja. Tässä meidän eessä on nyt paljon erilaisia vapeja. Mistä nämä on peräisin? Nämä on siis tullut eräältä koululta, että siellä tosiaan koulu oli havainnoinut tämmöisen myyntitapahtuman ja ottanut sitten itselleen ne haltuun, joten eräältä oppilaalta ja eräästä koulusta nämä on nyt sitten tähän meidän pöydälle asti tullut. Okei, eli yhdellä oppilaalla on ollut siis näin monta näin? Joo, 30 oli yhteensä, että tässäkään ihan kaikki nyt sitten on, mutta... Millaisissa tilanteissa poliisilla on oikeus ottaa alaikäiseltä esimerkiksi vapeja? Tämmöiset tuotteet, mitkä on siis K18 ja nämä erityisesti tietysti kun on vielä makumallisia vapeja, niin nehän on Suomessa ylipäätänsä kiellettyä, niin silloin ilman muuta asia kuuluu poliisille ja poliisi voi ne ottaa haltuun kyllä. Millaisia seurauksia sit nuorelle on siitä, että jos hänellä on hallussa esimerkiksi vapeja tai nuuskaa tai jotain muuta? Riippuu tietysti iästä, mutta voi tulla ihan sakosta lähtien rangaistuksia, jos on tietysti vähän isompaakin myyntiä esimerkiksi, niin vankeuttakin tietystä tupakan myyntirikoksista voi olla sit saatavissa puhutuksia, lastensuojeluilmoitukset. Ja ne nyt on ehkä ne ensimmäiset toimenpiteet, mitä yleensä sitten tulee. Okei, täällä video on nyt selvinnyt, että kyllä ne vapet on se kaikista suosituin kielletty tuote, mitä sitten ihan kouluikäisetkin saattaa hankkia esimerkiksi somen kautta. Vaikka alle 18-vuotiaathan ei lain mukaan saa käyttää tai ostaa vapea tai nuuskaa. Kiitos kun katsoit tämän videon. Kerro kommenteissa, että mitä sä tykkäsit tästä ja me nähdään ensi kerralla. Moikka!